Polkupyörä eli velosipedi oli sota-aikana Suomen armeijalle korvaamattoman tärkeä liikkumisväline. Tylsä ja tavallinen kulkuväline on jäänyt aika pienelle huomiolle historiankirjoituksessa. Käydään videolla vähän läpi sota-aikaisten polkupyörien tekniikkaa ja käyttöä. Iso kiitos avusta seuraaville tahoille: Teuvan pyörätalli, Veloki ja Pasi Alatalo. Ja ihan tiedoksi, en kehdannut koeajaa museopyöriä, joten videolla on kuvituskuvaa ihan tavalliselta fillarilenkiltä. Joku tarkkasilmäinen saattaa pongata ajoreitille sattuneen peuran. Polkupyörien kehittyminen nykyisen kaltaisiksi kulkuvälineeksi tapahtui samaa tahtia yhteiskunnan muun teknisen kehittymisen kanssa. Maanteiden laadun parantuminen mahdollisti uudenmallisten pyöräkulkuneuvojen kehittämisen. Karkeasti esitettynä 1820-luvulla markkinoille ilmantui ensin erilaisia potkupyöriä, jonka päälle sitten kehiteltiin uusia voimansiirtomenetelmiä. 1885 julkistettu turvapyörä oli jo ulkoisesti hyvin samannäköinen kuin nykyajan fillarit. Siinä oli peräkkäiset samankokoiset ilmatäytteiset kumirenkaat, vapaaratas, moderni ketjuveto, jarrut ja hallintalaitteet. Suomenniemelläkin oltiin jo varhaisessa vaiheessa tietoisia näistä teknisistä uutuuslaitteista. Polkupyörien kaupallinen maahantuonti alkoi 1800-luvun lopulla, alkuun herrasväen harrastusvälineeksi, mutta käyttö laajeni työväenkulkuneuvoiksi. Suomen itsenäistymisen aikaan 1917 maassa oli jo kymmeniä tuhansia polkupyöriä ja määrä kasvoi tasaisesti. Kotimainen tuotanto alkoi nyrkkipajoissa, mutta 1900-luvun alussa oltiin jo siirrytty teolliseen tuotantoon. Keskeiset mekaaniset komponentit olivat tuontitavaraa, kotimaiset valmistajat kokosivat ulkomaalaisia merkkejä ja suunnittelevat omia runkomalleja. Myös eri maiden armeijat kiinnostuvat polkupyöristä, sen nähtiin tarjoavan kustannustehokasta taktista liikkuvuutta. Suomenniemelle sijoitetut tarkka-ampujapataljoonat käyttivät polkupyöriä jo 1890-luvun alussa. Itsenäisen Suomen asevoimia alettiin kehittämään ulkomaisten oppien, omien tarpeiden ja käytössä olevien varojen pohjalta. Saksassa sotilaskoulutuksen saaneet jääkärit toivat mukanaan ideoita polkupyörien käytöstä. Saksalaiset olivat sotakokemuksensa pohjalta laskeneet, että perusjalkaväen päivämarssi on 22,5 kilometriä, ratsuväen 40-100 kilometriä ja polkupyörän joukot pääsivät hyvällä ajotiellä 30-40 kilometriä 2 tunnissa. Suomen sisällissotaan osallistunut saksalainen Itämeren divisioona antoi käytännön esimerkin polkupyörien käytöstä. Saksalaisten pääjoukko eteni junaradan suuntaisesti, mutta polkupyöräpataljoonat ja komppaniat suorittivat aktiivista tiedustelua ja suojasivat sivustat. Suomessa polkupyörät järjestettiin saksalaisilta saadun mallin mukaisesti erillisiksi joukkueiksi, komppanioiksi ja pataljooniksi. Erotuksena varsinaisesta kiväärijalkaväestä niistä käytettiin nimitystä kevyet joukot. Polkupyörien lisäksi niihin kuuluvat myös ratsuväki ja hyökkäysvaunut. Nopeasti liikkuville kevyille joukoille oli luonnosteltu 2 päätehtävää. Liikekannallepanon aikana ne toimivat suojajoukkona, joka turvaa kenttäarmeijan mobilisoinnin ja keskitysmarssit.
Sota-aikana nopeasti liikuteltavaksi reserviksi, joka voidaan siirtää kulloiseenkin painopistesuuntaan. Perusidea oli, että joukko suorittaa 20-50 kilometrin siirtymämarssin ripeästi polkupyörillä, mutta varsinainen taistelu suoritetaan jalkautuneena. Sotilaat kantavat mukanaan vain minimivarusteet, kaikki vähäkään raskaammat tarvikkeet tulevat aikanaan perässä kuormaston kyydissä. Polkupyöräjoukkoja pidettiin jonkinlaisena eliittinä, joten sinne pyrittiin valitsemaan soveliaampia varusmiehiä. Koulutus korosti aktiivista hyökkäyshenkeä ja omatomisuutta. Vuonna 1936 polkupyöräpataljoonat nimettiin jääkäripataljooniksi, joiden tarkoitus oli toimia divisioonien keihäänkärkenä. (1920-luvulla Suomen armeija hankki polkupyörät ulkomailta. Suosittuja merkkejä olivat Husqvarna, Opel, Hermes ja Titus. Varsinaisille kevyille osastolle oli hankittu omat polkupyörät. Loput kenttäarmeijasta olisi varustettu siviileiltä pakko-otettavilla polkupyörillä. Sotilaskäyttöön tehdyt polkupyörät muistuttivat ulkoisesti tavallisia turvapyöriä, mutta niissä oli tiettyjä teknisiä laatuvaatimuksia. Rakenne oli tietenkin raskastekoista, kestävää ja rumaa. Aikakauden sotilaspyörissä oli usein siviilimalleja paremmat jarrut, parhaissa pyörissä oli jopa etujarrukin. Työkalulaukku, pumppu ja taakkateline olivat itsestäänselvyyksiä. Lisäksi monessa oli ohjaustangossa manttelinpidike. Omasta mielestä kiinnostavin erikoisvaruste oli sotilaspolkimet, jotka mahdollistivat leveämpien saapikkaiden käytön. Polkupyöriin tehtiin elinkaaripäivityksiä, aivan kuin mihin tahansa muuhunkin sotilaskalustoon. Teuvan pyörätallissa on näytillä Ruotsin armeijan Hermes M42. Se on päivitetty 1950-luvun aikana noudattamaan uutta tieliikennelakia. Takaheijastimen tilalle on jälkiasennettu moderni perävalo. Kotimaisten sotilaspyörien tuotanto alkoi 1935, kun tamperelainen Kone ja Terä sai armeijalta 600 fillarin tilauksen. Tilaus mahdollisti tehtaan toiminnan laajentamisen, ja muutaman vuoden kuluttua Kone ja Terä teki sopimuksen myös suojeluskunta polkupyörien valmistamisesta. Jo talvisodassa huomattiin, että polkupyörien määrä ei riitä. Liikekannallepanossa reserviläinen oli velvoitettu tuomaan mukanaan sukset, mutta polkupyörähankinnat olivat vaikeampia. Talvisodan aikana siviileiltä pakko otettiin 10 000 polkupyörää, mikä käytännössä tuplasi armeijan polkupyörien määrän. Jatkosodan alkaessa 1941 armeijalla oli jo yli 50 000 polkupyörää, mutta sekään ei riittänyt kesäsodan tarpeisiin. Pakko otetut siviilipyörät auttavat hieman, mutta ne eivät kestäneet pitkäaikaista sotilaskäyttöä. Yksinkertaistakseen sekavaa valikoimaa kotimaiset valmistajat velvoitettiin yhtenäistämään mallistonsa ja samalla sovittiin tehdaskohtaiset tuotanto-osuudet. Polkupyörillä liikkuvat jääkäripataljonat koottiin yhteen 2 jääkäriprikaatiksi. Etenkin panssaripataljoonalla vahvistettu 1. jääkäriprikaati oli Suomen kenttäarmeijan parhaiten liikkuvaan sodankäyntiin kykenevä yhtymä. Panssarivaunukomppaniat ja polkupyöräpataljoonat aurasivat kulkutietä itään. Se laajennettiin panssaridivisionaksi kesäkuussa 1942. Myös tavalliset jalkaväkidivisioonat perustivat lakkautettujen kevyiden osastojen tilalle uusia polkupyörällä liikkuvia jääkäriosastoja.
Niihin kerättiin taistelussa kunnostautuneita sotilaita ja osastot varustettiin pääosin sarjatuliasein. Polkupyörä oli jatkosodassa merkittävän tärkeä joukkueenkuljetusväline. Niitä käytettiin juuri kuten oli ennen sotia suunniteltukin. Siirtymämarssi tehtiin polkupyörillä, mutta varsinainen taistelu tapahtui aina jalkautuneena. Korpraali Mauno Koivisto, myöhemmin Suomen tasavallan presidentti, siirtyi alkuvuonna 1944 ensimmäisen divisioonan jääkärikomppaniaan eli kuuluisiin Lauri Törnin jääkäreihin. Törnin jääkärikomppania toimi vasta partisaanitoiminnassa ja kesän 1944 suurtaistelussa taktisena reservinä, jota siirrettiin tulppaamaan Puna-armeijan läpimurtoja. Koivisto on itse kertonut polkupyörien käytöstä. Pidemmät siirtymät saatettiin tehdä kuorma-autolla, mutta jos oli miinavaaraa tai vihollisia, niin sitten viimeistään jatkettiin polkupyörillä. Taistelukosketuksessa polkupyörät jätettiin taakse. Komppanian mukana kulki polkupyörämekaanikko. Se saattoi taistelun aikanakin huoltaa ja korjata polkupyöriä. Lapin sodassa 1944 polkupyörä oli paikoitellen ainoa tarjolla ollut kulkuväline. Etäisyydet olivat pitkiä ja saksalaiset hävittivät sillat ja rautatiet vetäytyessään pohjoiseen. Polkupyörillä yritettiin jokia polkusiltoja pitkin, jolloin pystyttiin ylläpitämään edes jonkinlaista painetta vetäytyviin saksalaisiin. Toinen merkittävä käyttökohde oli huolto. Suomalaisilla oli tietenkin pulaa kuorma-autoista ja hevosista, niin polkupyörät paikkasivat vajetta. Muutama täyteen kuormattu fillari pystyy kohtuullisella vaivalla kuljettamaan yllättävän ison kuorman. Ruokaa, ammuksia, taistelutarvikkeita, varusteita, postia, haavoittuneita tai mitä tahansa. Ja polkupyörä ei ollut sidottu maanteihin, mikä tahansa kinttupolku kelpasi liikkumiseen. Joukkueen kuljetuksen ja huollon lisäksi polkupyörä oli myös ihan tavallinen kulkuväline, jolla liikuttiin paikasta A paikkaan B. Polkupyörällä kulkevat kaikki, kenellä vain mahdollisuus. Se oli kuitenkin jalkapatikkaamman nopeampi tapa liikkua. Sotatoimialueella etäisyydet olivat pitkiä, autokyytejä ei ollut tarjolla kuin harvakseltaan. Jalkaväen siirtymämarssilla oli varsin tavanomaista, että miehistö marssi jalan, mutta upseerit ajoivat herrakaisesti polkupyörällä. Polkupyörien määrä kasvoi tasaisesti, mutta raaka-ainepula rajoitti tuotantomääriä. Etenkin renkaat olivat paha pullonkaula, maailmankauppa oli poikki ja raakakumista oli huutava pula. Vähäkään paremmat kumiraaka-aineet tarvittiin kuorma-autoihin, polkupyörässä hyödynnettiin heikkolaatuisempia kierrätys- ja keinokumimateriaaleja. Polkupyörämekaanikot näkevät valtavan työmäärän pitääkseen renkaat pyörimässä. Varsinkin kumien paikkaamiseen kehitettiin toinen toistaan eksoottisempia hätäratkaisuja. Teuvan pyörätallilta löytyy malliesimerkki, miten kekseliäitä ihmiset ovat pakon edessä olleet. Näytillä on vanha polkupyörä, johon on rakennettu puinen korvikerengas. Puinen rengas ei ole pelkkä jäykkä kiekko, vaan siinä on 36 itsenäisesti jousitettua palasta. Sitä voi vain kuvitella, että tarve käyttää polkupyörää on täytynyt olla kova, että on pakkoraassa päätynyt noin työlääseen, mutta silti aika kamalaan ratkaisuun. Nykymaailmassa on vaikea hahmottaa, miten merkittävä kulkuväline ja työkalu polkupyörä on joskus ollut. Sota-aikana se oli yhtä tärkeä kuljetusmuoto kuin kuorma-auto,
suomenhevonen, sukset tai ahkio. Evakkoon lähtiessä jollakin kulki koko maallinen omaisuus polkupyörän kyydissä. Tähän videon loppusanoiksi varmaan sopii lainaus polkupyöräpataljoonan vuoden 1935 rajakasteesta. Tämän omistaja on polkupyöräpataljoonan ykköseen kuuluvana tänään ottanut vastaan rajakasteen. Täten on hänet vihitty täysiveriseksi rajasissiksi, joka ymmärtää, ettei Rajajoki ole mikään tonava ja että vainolainen pääsee Suomeen vasta pyörämiehen haudan yli.